katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Nimi ja Twitteri. Teemu Nurmi, ei Twitteri. Sininen vai keltainen? Sininen. Ylä vai alakulma? Ylä. Kuinka paljon muuten harmitti, kun olit jäänyt yhdestä talotusvideoversiosta pois? Paljon. Venäjä vai Ruotsi? Ruotsi. Hipsterit vai stringit? Hipsteri. Harhautus vai veto? Harhautus. Kana vai possu? Possu. Vesi vai mehu? Vesi. Viesti vai puhelu? Viesti. Tumma vai vaalea? Vaalea. Musta vai valkoinen erkka? Musta. Junnu vai konkari? Junnu. Äiti vai iskä? Iskä. Kärkiveivi vai jalkakikka? Kärkiveivi. Hanska vai kilpi? Hanska.